ajatukset ottamista ne puhuvat. Että olit nähnyt se ihan omin silmin siellä sun edellisessä työpaikassa. Miltä se näytti? Oliko se niinku ihminen vai enempi niinku eläin? Niin mikä? Paholainen. Piru. Liikuntatunnin jälkeen oli kuseskeltu kalsareille ja tungettu ne sitten kaverin reppuun. Se kusi ite niille kalsareille. Omille kalsareille? Ei ne ollut sen. Siellä on tehty muitakin ikäviä juttuja. Mitä juttuja? No sehän tässä nyt pitäisi selvittää, että mitä juttuja täällä tehdään ja ketkä niitä tekee. Toi äijä on ihan sekaisin. Ei ihmekään, että poika oireilee. Jotahan tässä on tehtävä. Simo, sun pitäisi käydä kansliassa. En osallistu minkäänlaiseen kiusaamiseen tai vaaran tuottamiseen. Ja sit reilu peli, eiks niin? Juu. Mutta kyllä yhtä saatana sukurutsaa koko kylä. Katsotaan, mikä on totta ja mikä ei. Meidän Simo puhuu totta. Entä kun kaikki puhuu? Joskus asiat vaan pahenee, jos niitä rupeaa tonkimaan. Tuu nyt ylös sieltä.